Mämmikourat. Tämä on Mämmikourat podcast, jossa puhutaan pääsiäisen ruuista. Meitä on täällä studiossa Haikon kartanon keittiöpäällikkö, pitkän linjan kokki Jyrki Yliuotila ja minä olen kirkko- ja kaupungin päätoimittaja Jaakko Heinimäki. Terve Jyrki. Terve Jaakko. Tota, Puhutaan tänään nyt tässä jaksossa lampaasta, joka varmaan on pääsiäisen niistä lämpimistä ruuista, se the pääsiäisruoka. Vai tuleeko sulle joku muu mieleen? No kyllä se lammas karitsa, on, sehän se on, se se on. Lammas tai karitsa on tullut meidän pääsiäispöytään juutalaisesta pääsiäispöydästä. Tässä näkyy kristillisen pääsiäisen juutalaiset juuret, vaikka itse pääsiäisen sanoma... Kristityillä on eri kuin, kuin juutalaisilla, niin kuitenkin siis Jeesushan otettiin kiinni ja surmattiin nimenomaan pääsiäisjuhlan aikaan. Ja silloin se kiiras torstai, jolloin vietettiin niin sanottua viimeistä ehtoollista, niin silloinhan Jeesus ja hänen opetuslapsensa, jotka olivat juutalaisia miehiä, nimenomaan olivat syömässä tätä pääsiäislammasta. Ää, se pääsiäislammas liittyy sinne tuota Egyptin orjuudesta vapautumiseen ja lampaan uhraamiseen. Siinä on tämmöisiä niin uhrijuhlan elementtejä myös, joka sitten taas tässä kristillisessä tulkinnassa näkyy niin, että Jeesus onkin se uhrilammas, joka on uhrattu meidän edestämme, että me saisimme elää. Se on jo vähän monimutkaisempaa symboliikkaa, mutta joka tapauksessa kiinnostavaa on se, että, että juutalaisuuteen on vanhastaan kuulunut siis tämmöinen, että teurastetaan karitsa ja syödään se pääsiäisjuhlassa. Mutta sitten sen jälkeen, kun Jerusalemin temppeli hävitettiin maan tasalle vuonna 70 jälkeen Kristuksen, niin ettei siitä jäänyt jäljelle kuin pieni pätkä läntistä muuria, joka nykyisin tunnetaan itkumuurina, niin sen jälkeen juutalaiset ei ole pääsiäisjuhlassa syönyt lammasta. Siis juutalais, juutalaisessa pääsiäispöydässä tänä päivänä ei ole lampaanpaistia tai karitsan lihaa, mutta on se sellainen symbolinen lautanen, niin sanottu seder lautanen, jossa on palanen lampaan luuta symboloimassa tätä juttua. Mutta okay. meidän kristittyjen pääsiäispöytään lammas tuntuu kuuluvan ja sehän on, sehän on hyvä, jos siitä tykkää. Kyllä, la lammashan on aivan loistava raaka-aine. Tai lam lammas ja, tai karitsa, että se on, Kauppanimenähän käytetään varmaan karitsaa enemmänkin. Että lam, lammas on niinku siellä suomen kielessä se, se villaa tuottanut, pitkään tuottanut tuota villasukan tuoksuinen vanha lammas, sitkeä lammas. Mutta ky kyllähän niinku nykyään kaikki kaupassa myytävä lammas niin on tavallaan sitä niinku karitsa. Okei, okay, eli Mut. se on tuota... Engla Englannissa ihan se on lamb on karitsa, mutta joo. joo. Joo, ja, tota, ja se on siis nuorena teurastettu. No joo, teurastusikä muistaakseni oliko se jossain kahdeksan kuukautta, että. mutta ka kaikki lammas on siis sitä. Joo, muistan esimerkiksi ö, omat vanhempani, kun mä joskus rupesin kokkailemaan lampaan lihaa ja tein jotain, jotain lampaan paistia varmaan pääsiäiseksi jo ajat sitten, niin ne oli ensiksi ihan, että me emme mielellämme oikein syö lammasta, että koska se maistuu talilta ja villasukalta. Ja sitten ne oli ihan ihmeissään, että miten lammas voi maistua tällaiselta. Mutta onko niin, että aiempina vuosikymmeninä meillä ollaan syöty niin kuin pahemman makusta lammasta kuin nykyään? Totta kai, totta kai. Siis ennen vanhaa tietenkin kaikki hyödynnettiin, ja kyllä niin kuin meidänkin... Vanhemmat on syönyt sitä, sitä lammasta, joka on ensin tuottanut sitä villaa, villaa monta vuotta ja sitten, että ei va, siihen aikaan ei vielä lihakarjaa sillä lailla kasvatettukaan, mutta mehän ollaan niin tämä pilalle passattu sukupolvi, joka syö vaan parasta. Mitäs tota lampaan lihan ostajan kannattaa muistaa kaupoille lähtiessä? No... Tekee mieli sanoa, että ensinnäkin, että se on kotimaista. Mm. Ko kotimaassa saa itse asiassa nyt tode erittäin hyvää lammasta ja tuo tuoretta lammasta. Ja tietenkin kyllähän ne ihan laadukkaita lihoja on no ulkomaalaisetkin, että kyllä ne on. Mutta ky kyllä niin kuin lihan kannattaa varmaan pitää mielessään se, että minkälaista, haluaako tehdä pitkään haudutettua vai haluaako tehdä jotain nopeasti – pannulla uunissa tehtyä filettä tai jotain, että lampaasta löytyy kyllä monia ruhonosia kaiken näköiseen Perinteinen käytöntöön. pääsiäislammashan on se lampaan viulu, eli, kyllä. eli la, tota, lampaan paisti. Joo, Taka, takaosaa sieltä mm. <coughs> Joo, se on, se on hyvä ja lammashan sinänsä on a, aika niin kuin moni käyttöön eli tavallaan kun se rakastaa valkosipuli, on yksi semmoinen sitten kaikki, melkein kaikki mahdolliset yrtit sopii erittäin hyvin lampaan kanssa, että se kestää kyllä niin kuin voimakkaitakin yrttiä, rosmariinia, timjamia ja jopa rakuunaakin ehkä voi käyttää. Ja lampaan paistivalmistuksessa niin semmoinen Tie, tietty huolellisuus siinä on ja muistaa niin kuin tavallaan sitten sen, että se kannattaa suolata etukäteen hyvin ja maustaa hyvin ja laittaa niitä valkosipuleja esimerkiksi sinne, tekee pieniä taskuja sinne tota, paistiin ja, ja parashan se lampaan on silloin, kun siinä on se luu mukana, kun sitä kypsennetään. Mikä sen taika on? No, se, se tavallaan niin kuin pitää sen lihasnesteen siellä sisällä, kun jos saatat sen luun pois, niin silloinhan sä tavallaan rikot sieltä niitä tärkeitä kalvoja, jolloin se lihasnestekin pääsee sieltä niin kuin pois ja se ei ole niin mehevä. Jos sulla on se luu mukana, niin se tavallaan kypsyy siinä sitten niin kuin se tasaisemmin. Entäs jos haluaa? syödä jotain muuta, Et jos on kyllästynyt vaikka lampaanpaistiin, voikohan joku kyllästyä? Kyllä varmaan voi kyllästyä lampaanpaistiin, mutta haluaisi silti syödä pääsiäislammasta, niin mitäs vaihtoehtoja olisi? No joo, nykyäänhän eletään tässä, tai toivon mukaan eletään tässä nousu teil ajattelumaailmassa että lampaastahan löytyy kyllä niin kuin erilaisia osia, eli Anteeksi, mä keskeytän. nose to tail' siis niinku, kuo, kuonnosta hännänpäähän? Siis sitä, Kyllä. että jos eläin kerran tota, teurastetaan syötäväksi, niin sitten syödään se kokonaan. Juuri näin. Ja uskon, että näinhän se on tehty ennen vanhaankin, mm. että kaikki on hyödynnetty. Ja nyt, mm. nyt ollaan niinku siihen takaisin oppimassa. Ja... Mutta joo, lampaalhaan löytyy pienet, pienet kauniit sisäfileet, sitten löytyy vähän isompi ulkofile niskasta löytyy, niskasta löytyy tota se on vähän jänteikkäämpi, rasvaisempi pala, joka kannattaa kypsyttää sitten niin kuin pitkään tai ehkä ylikypsäksi, jolloin se on tuota, jolloin se, se, lampaa rasva vähän vielä mehevöittää sitä. Voiko siitä tehdä nyhtölammasta? Kyllä, siitä voi tehdä nyhtölammastakin. Sitten aivan loistava pie, pieni osa Näissä meidän karitsoissa lampaissa on tuo kateen korva. Eli se on tämmöinen kasvurauhana, joka tuota, on niin kuin nuorilla eläimillä vaan. Ja suurkastuu pois sitten, kun eläin vanhenee. Ja se, siinä on myös semmoinen oma, oma hieno arominsa, jos vaan jaksaa nähdä pikkusen vaivaa sen kypsentämiseen. No minkälainen vaiva siinä, jos haluaa tehdä tuota? karitsan kateen korvaa, niin mi miten se tehdään? Joo, no, no tai vaiva ja vaiva. Me tehdään se niin, että jos mä saan karitsan kateenkorvaa, mä otan kylmää, ensin liotetaan se kylmässä vedessä. Mä laitan sinne tipan viinietikkaa, jolloin se poistaa vähän sitä niin kuin siellä ka kateenkorvan sisällä olevaa verta. Annetaan siellä li liota se pikku hetki. Sen jälkeen se joko keitetään suolavedessä tai vähän voi laittaa myös mausteita sinne, vähän laakerilehteä, maustepippuria, eli tehdä semmoisen vähän niin kuin nipun sinne. Tai sitten jos nykyään jokaisessa paikassa tahtoo, jokaisessa kodissa taitaa olla tämmöisiä pieniä vakumointi. Eli sitten toinen vaihtoehto on, että vakumoi sen ja kypsentää sen tota, kypsentää se tota, tämmöisessä suvid-menetelmällä 80 astetta 4-5 tuntia, kunnes se on hyvä, että se on vähän riippuu. Mutta semmoinen niin kärsivällinen kypsenys on siinä tota, tärkeintä. Ja sitten kun se on kypsä, sitä voi aina vähän maistella sieltä välillä, niin sen, jäl sen jälkeen sitten tuota, on erilaisia tapoja. että Se voi paistaa voissa, vähän pikkusen pyöräyttää vaikka korppujauhossa, jolloin siihen saa pintaan semmoisen kivan rapsakan – rapsakan ja sitten paistelee voissa, vahtoa, vahtoavassa voissa. Mistä saa vahtoavaa voita? No sitähän saa silloin, kun ole, olemme tarkkoina sen tuota, kat tai pannun lämpötilan kanssa. Eli silloin, kun se voi rupeaa vahtoamaan, niin silloin heittää ne, kun laitetaan niin kuin, pan, pannun levylle ja sitten laitetaan sinne voita. Ja kun se voi rupeaa vahtoamaan, niin silloin juuri sinä hetkenä heitetään ne tavallaan ne kateenkorvat sinne mukaan. Ja, ja voita saa tietenkin olla kohtuullisen paljon. Että. Joo. Mutta aika juhlava, ju, juhlava ruoka tuokin. Joo, hyvin semmoinen loistava, makuinen tuote. Joo. Ja sittenhän on tietenkin, puhutaan kylki, lampaan kylki josta voi tehdä erilaisia, sitä voi myös kypsentää pitkään, hitaasti uunissa, ja se, siin, se, siinähän on niin semmoinen erinomainen rasva kanssa, ja nyt, nyt ei puhuta niin siitä villasukkarasvasta, vaan nämä on niin nuoria eläimiä, ja niiden, niiden se rasvasuus, tai se, se ei, ei, ole, ei ole saanut semmoista makua, mitä esimerkiksi jollain vanhemmilla eläimillä. Ja uuni vaan semmoinen, ja maustaa hyvin, ja muistaa laittaa niitä yrttejä, reilusti ja valkosipulia ja sipulia ja siitähän saa kerran mai, kerrassa mainion tuota pikkupalasen ja <coughs> joo ja kaik, kaiken näköistä kukapa ei olisi kuullut lampaan munuaisista lampaan kielestä Lam, lampaan maksaa on aika vähän löytyy nykyään mutta sitäkin on, sitäkin ja, ja sittenhän tietenkin, jos oikea haluaa lähteä, niin sittenhän meillä on myös tämmöinen skotlantilainen tapa. Tiedätkö, Jaakko, mikä se on, kun pannaan se lampaan, lammas sinne patsalaukkuun. Ja niin, siis niin kuin Hags, joo. joo. joo, joo. Maksä, joo. Sitähän syödään sitten, ei niinkään pääsiäisenä, vaan Burns-illallisella. Robert Burns, joka on Skotlannin eräänlainen kansallisrunoilija, hänen Joo. syntymäpäivänsä on joskus tammikuun lopulla. Kyllä. En ole kyllä ikinä maistanut häkisiä. Joo, me ollaan pari. Mä tiedän, että siihen kuuluu semmoiset siihen Burns-illalliseen niin oikein niin kuin rituaalit, että miten se Joo. leikataan ja säkkipillit soi ja, ja tota, on siinä on tietty ruokarukouskin, jonka se Robert Burns on kirjoittanut. Joo, aivan. Me, mehän ollaan vietetty, Haikon, Haikon kartanossa on ollut tämmöisen, ja muuten korjauksen Burns. Ai äh, se Burns, Burns. Joo. Okei, okay, joo. I, isäni kertoi tämän, kun minä hänelle mainitsin, että meillä on tämmöinen ilta. Okei. Okay. Ja tota, joo, me ollaan, me ollaan tehty pari kertaa sitä ja on erittäin vaikea löytää muuten täältä Suomen maasta niin lampaan sisäelimiä, mutta kuinka, kuinka ollakkaan sain sitten pienen vinkin, että menepäs tuonne tota, halan liikkeisiin. Ja sieltähän sitä löytyy lampaan sisäelintä tuolta ja vatsalaukkua ja Joo, halal tarkoittaa siis islamilaisen lain mukaan teurastettuja eläimiä, eli siis nämä tällaiset etniset ruokakaupat, joissa lukee halal, niin se tarkoittaa se on vähän vastaava kuin kosher ju juutalaisessa Juuri näin. perinteessä, mutta halal kaupasta saa hyvät haggis. Sieltä saa ja sieltä saa myös erinomaista tuoretta lammastakin. Joo, Joo kyllä. Joo, sitten on vielä, että jos puhutaan, niin kuin, että, että, nose to tail, että, että, kaikki käytetään, jos kerran eläin uhrataan me meidän ruuaksemme, niin eikö, se on myös klassinen herkku, on noin pässin kivekset. No niin, pässin kives on yksi, joo, joo, Sitähän ei tietenkään ihan jokaisella lampaalla ole, mutta tota, mutta nehän, nehän on semmoinen klassikko. Siellähän niin voisi yhdistyä tämmöinen niin pääsiäismuna oikein niin kuin no hauskalla ne, tavalla. Heko kyllä, heko. Kyllä, kyllä, kyllä. Kohones. No tota, joo. Kyll, kyllähän niitä ja erään helsinkiläisen ravintolan ruokalistallahan niitä aikoinaan oli. Ja siitähän sai maininnankin sitten, että oli niitä syönyt. Kunniakirjan. Mutta joo, kyllä. Ja... ja niin, koko, koko eläin, niin kyllähän niitä tietenkin, kun menee tuonne tuota Etelä-Amerikan maihin tai Etelä-Euroopan maihin, niin kyllä siellä saatetaan se lampaan pääkin ja kunniavieraille tarjotaan silmät suurena herkkuna. Että. Hmm. Kyllä, kyllä semmoinen noustu teillä. Joo, Se on jännä, siinä tulee niin vaikutelma, mutta toisaalta, että onko jonkun sisäfileen syöminen niin kuin jotenkin vähemmän makaberia kuin silmän syöminen. Kyllä. Että jos niin kuin elävä olento tapetaan syötäväksi, niin, niin, niin tota sehän on se, koko asia on tavallaan aika makaberi. Aivan, joo, kyllä. Ja kyllä sitä pitää vähän niin kuin kunnioittaa sitä eläintä sitten syömällä Kunnossa. Kyllä, kyllä siis että tämmöinen niinku uhraamisen uh, uhrieläimen ajatus että mikä tahansa liharuoka on uhrieläimen ruokaa, se eläin on uhrattu me, meidän vuoksemme. Hänen, mm. niinku siis eläimen elämä on, on uhrattu meille. Kyllä, juuri näin. Ja, ja siihen pitää suhtautua suhtautua sillä, sillä kunnioituksella. Minulle oli yllätys kun tuli vastaan sellainen tieto että että pääsiäislammas joka, joka on tyypillisesti niin kuin ortodoksinen ruokaperinne vanhastaan, että se ei kulkkaan venäläiseen niin kuin pääsiäispöytään oikeastaan ollenkaan, vaan se tulee Kreikasta. Et, et, kreikkalainen pääsiäispöytä ei ole kreikkalainen pääsiäispöytä, jos siellä ei ole lammasta, mutta venäläisessä pääsiäispöydässä voi hyvin tulla toimeen ilman lampaanpaistia. Sulla kun on kokemusta venäläisestä ravintolasta, niin miten teillä teillä siellä tuota, <köhön> pääsiäispöydässä <coughs> noin muuten ylipäänsä oli? Ky kyllähän meillä tietenkin oli, oli, oli tota lammasta ihan, ihan, senkin takia, että ole, olemme Suomessa ja pääsiäisenä, mutta oikeastaan semmoinen, hauska, hauska, mihin en ole koskaan muualla törmännyt, oli se, semmoinen tehtiin semmoinen lampaan paisti, joka kypsennettiin, kun, kun se Käytät suolakurkkua, niin suolakurkusta jää sitä lientä paljon. Niin se lampaan paisti keitettiin siinä suolakurkkuliemessä, jolloin se imi sen, niin kuin sen suolakurkun maun. Ja sehän oli muuten aika erinomainen, erinomainen tuota, kylmä leikkele. Tavallaan siinäkin niin kuin se aj ajatus, että mahdollisimman paljon kaikki käytetään, niin on mukana. Ja, mutta joo mutta ei semmoisia varsinaisia, niin kuin, varsinaisia venäläisiä tuota, lammasruokia. En kauheasti kyllä tiedä. Tämä oli Mämmikourat podcast puhetta pääsiäisen ruuista. Keittiömestari Jyrki Yliotilan ja päätoimittaja Jaakko Heinimäen kanssa. Kuuntelemasi podcast on kirkko- ja kaupunkimedian tuotantoa.